Venaa, hei, ei mitään hirveet invalid, jos mä tein tästä videon, niin sitten ei mitään saa. Ah, okei, mä tein. Et ei kuitenkaan. Sä haluut nähdä, mitä mä just äsken tein, kun ennen kuin sä sanoit. Vittu, oh, kato. Oh, what the fuck are you? You look like a fucking zombie. Näetkö mikä mä oon? Näetkö mun hienot silmät? I have special eyes. Oh my god, fucking happy ass is like... No, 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 no. Mitä se lukee siellä takana? Oota, mä haluun nähdä, mä haluun nähdä. Miltä alpu... Miltä alpu näyttää? Let me go! Hold the door! Hei, mitä vittua tähän mä tekin? No me true! Oh, limbo, limbo, Mennä, voiko sit limboa? Joo! Sit voi limboa! Päästäkää mut! Okei. Okay. Mitä? I can fly! Ei! Täällä on häksit täällä yhdellä. Nope! Tulkaa kattoo, Alppo täällä lentelee. Eikö mä annan tälle blowjobialle nyt? What the fuck? Pull it together. My name! Mitä tuo joku pää... Hei, Juho, pull my finger. Ei, voidaan sä vetää tuota seinää pitkin silleen, you know? Pull okay. My finger. Päästäänköhän me tonne ylös jotenkin? Where's the money, Lebowski? Where's the money, Lebowski? Where's the fucking money, shithead? Welcome to the Hydraulic Press Channel. Oh, fuck. No way. Rego, save me. Rego. Venä. Take hold of my head. Taiks otte? No, ei. That's the ground. That's my head. No, you bitch! Hei, pitää se kaukana. Hei, täällä on joku pitääks meidän swingaa tuolla köydellä? Hell yeah, I'm down for that. Let's fucking go! Oh my god, se menee oikeesti. What? Oh, ihan reunasta. Vittu, se oikeesti pääs siitä. Hei, mitä se tuolta? Wait, miten tää saa auki? Sillä pitää tehdä jotain tuolla vivulla. Hei, oh shit, me voidaan tehdä vaan noin. Tehdä noin. Heti kun tää vitu läskijakso. Miks sä opetat verkkoa? What's the spaghetti doing? Look at the spaghetti! Oh my god, hei! Voidaan se mennä sen sisään? Ooh, I have an idea! Push it down a point to catapult. Mid move, thanks. No, ei mennä. Ei mä oon kyyti! Onks tää... Oh my god, vittu mun jalkat tunkaa sun mun perseeseen, kato tätä kekoa. En pysty reikoa. Noniin. Tää on vittu väärä käsi jo, retards. Ah, kuuluuks mun nyt grabää tohon tuulimyllyyn? Oh god! That's a little scary. I'll be honest. Oh my god! Oh shit! Oh shit! Oh my god, tääkin kaatuu pojat, hei! Oh shit! Watch me whip! Watch me nay nay! Watch me whip! Whip! Watch me nay nay! Wow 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 wow! Desperado! Rough rider! No you don't want nada! Nada! There's six gun in this, brother running this! Buffalo! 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 No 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 no! Look you! Any damsel that's in distress! Be out of distress when she meet Jim Dress!